Mä kiinnitän ihan joka asia huomioon. Toi Plexi on vähän tummempi. Matthews, nyt se ranne. Oi. Nopea veto, austa Matthews. NHL 26 on täällä. Mä menen saman tien pelaamaan mun ensimmäisen peliin. Ja vähän reagoimaan, miltä tää NR tuntuu mun ensimmäisessä pelissä. Mikä tuntuu uudelta. Siinä Toronto äijät komeilee saman tien. Mulla on aina tapana joka NRissä pelata mun ensimmäinen peli Torontolla. Kenet mä laittaisin vastaan tällä kertaa? Laittais tosta satunnainen, kuka tulee. Vegasi, ei Vegasi vastaan Bostoni. Olisiko aika hyvä Boston Toronto ensimmäinen peli NR26? Se kyllä sytyttää, otetaan siitä niin. Katsotaan vähän Toronton jengiä. Nää X-Factorithan on laittu ihan uusiksi tänä vuonna. On uusia X-Factoreita, sit näitä on niinku monta eri leveliä. Mä en ymmärrä näistä yhtään mitään. Ehkä tässä vuoden edetessä niin saa enemmän kärryille sitten, että mitä nämä kaikki X-Factorit meinaa. Toronton ratingit näyttää ihan legitiltä. Mä laitan 4 minuutin erät ja supertähti vaikeustason. Tosiaan tässä videossa vaan mun ensimmäinen peli nyt supertähtitietokoneet vastaa. Jännä nähdä, onko supertähtitietokoneet yhtään parempia kuin edellisvuosina, miltä noita tietokoneet vastaa pelaaminen tuntuu. Ja näette suoraan kans mun ensireaktio nyt tähän peliin. Ja tässä videossa ei tosiaan tule muuta, mutta 2 tunnin päästä tästä videosta, kun mä oon julkaissut tän, niin mä aloitan mun Via Proon myös videolla. Näette sit hetki tän videon jälkeen Via Pro startin. Mut let's go, katsotaas. Matthews vastaa Lindholm. Mä nyt yritän sanoa kaiken uuden, mitä mä huomaan. Toi asento oli vähän ehkä erilainen. Jotkut siellä puhuu, että mitä sä selität. ei se ollut mitenkään erilainen, mutta mä nyt sanon kaiken vähänkään uuden, mitä mä näen tässä. Mun viimeisin NR-peli on Petteri Rimpistä vastaan. Siitä on noin pari kuukautta. Tällä, että mä ohjaan kaikki pelaajat. Saa nähdä kuinka ruosteessa tässä on uusi peli ja kaikki. Eka fiilis niin tuntuu aika samanlaiset kuin NHL 25. Syötöt menee ihan päin helvettiin ja sekään ei oo mitään uutta. Pasta. Hakee lämäriä. Nythän niinku ne isot pelilliset muutokset tänä vuonna on se, että niinku tietokoneiden pitäisi pelaa enemmän niinku ne pelaa oikeesti. Varsinkin supertähtien pitäisi liikkua täällä kentällä niinku ne niinku liikkuu oikeesti. Tekee ratkaisun niinku ne tekee oikeesti. Saa nää huomataanko me yhtään mitään. Tähän asti en oo vielä huomannut Maselli sieltä. Uusi Toronto-hankinta. Saman tien. Oisko Knaissi siihen? Hyvä haku. Niin, tosi samoin tyyppinen alkufiilis kuin NHL 25. Ehkä pikkasen smoothimpaa tää syöttäminen ja tommonen yleinen liike. Tuntuu vaan niinku smoothimmalta, mutta siis loppujen lopuksi aika sama. Tavareksella aika tommonen aika leveä haarasetta tohon aloitukseen. Heitäs vähän patia. Ei. Arvidsson tulee päällä. Tietokoneet on tosi paljon ennen tehnyt sitä, että ne niinku jarruttelee. Ettei luistele täysin, varsinkin kun laidasta tulee, niin mä toivon, että se olisi korjattu. Macman, lähdetään haastaa vähän. Kikat vaikuttaa aika saman tuntuisilta. Arvidsson. Ainakin niinku nyt ihan ekat minuutit, niin tietokoneet pelaa aika suoraviivaisesti. Joka on nyt hyvä juttu. Mä toivon, että tää jatkuu. Koska toi on just se, mistä mä puhuin, että yleensä ne jää neppailee ja kikkaille silleen paikaltaan. Mut mä en nyt pääse yhtään mihinkään. Boston trappaa mut ihan täysin tänne ja on olo. Nyt pitää ottaa Neville saada kiekko pois. Sakha. Oi siitä, niin pitäis saada uutta miestä kentälle. Kokeillaanko Dump Chase Robertson Domille? Mä en nyt muuttanut mitään taktiikoita tai asetuksia tähän ekaan peliin. Me mennään ihan luomuna tää peli. Onks nää vihreät one-timerit vielä tässä pelissä? No, onhan ne! Nicholas Roy. Katsotaan maali replayt. Samalta vaikuttaa kuin edellisessä NRissä. Ei oo mitään eroa ainakaan tällä hetkellä huomaa. Ylipäätään mä vaan tiedän, johtuuko se siitä, että ei oo pelannut vai onks tää oikeesti? Tuntuu vähän smoothimmalta tää peli. Alright. Matthews jäällä. Mun pitäis päästä testaamaan sitä Matthewsin nopeet vetoa. Mun mielestä se on joku uusi X-Factor. Uusi X-Factor, että miltä se näyttää tässä pelissä. Matthews. Vedetäänkö Toadrek release? Kato! Lähti joku ihan... Mitä?! 4-2 levysi ihan täysin Bostonille. Tai edes tiedä, kuka toi on. Jotenkin niinkun noit animaatioita, kun on... Save Stolars. Kun tulee kontaktiin, niin noi on ehkä pikkasen erilaisia. Tulee jotain ihme kaatumisia tai... tommosia. Mä kiinnitän ihan joka asia huomioon. Toi Plexi on vähän tummempi. Matthews, nyt se ranne. Oi. Nopea veto, austa Matthews. Se oli itse asiassa hieno maali. Nice sieltä laidasta Matthewsille keskelle ja kilpiala tosta noin. Kyllähän se pitääkin mennä, kun Matthews pääsee tosta ampumaan. Tuleeks tähänkin joku statsi?
Laukaisuprosentti kausi 13 pinnaa. No jo varsinkin niinku, tiedätkö, jossain kausitiloissa, franchiseissa, Biaprossa, niin noi tilastot tulee olemaan ihan hauskoja. Näet aina maalista tommosia erilaisia datoja. Ei oo mulle mikään iso juttu, mä oon aina tykännyt. Se on tärkeintä, että kunhan gameplay toimii, mutta on noin hyviä lisiä tommoset presentaatiojutut offline-muotoihin. Nylander. William Nylander. Kokeillaanko etukulma? Pitää vähän hakea tommosia glitchimaaleja kanssa heti ekas pelissä, että mikä menee sisään ja mikä ei. Alkuun Toronto oli me oltiin ihan purjeessa, mutta kyllä se tästä lähti. Dominoidaan Bostonia niin kuin me aina oikeastikin tehdään. Nylander laidassa. Karlolle. Railille. Vedetään maalille vaan. Hän on ihan liekäs. Vitsi, päästäkää mut huttiin online. Mä oon vaan kaivannut tätä, että pelaa niinku kaikilla pelaajilla. Mä lopetin hutin tosi aikaisin viime vuonna. Mä en oo oikein yhtään nyt viime aikoina pelannut tällä. Tuntuu hauskalta. Totta kai uusi pelikin ja kaikki. Aina kiva alku. McMahon. Laitas Karlo tohon. Vitsit se sai. Hyvin noi botit kyllä puolustaa. Mä oon tykännyt nyt tosta. Ei nää botit nyt niinku kauheasti paremmilta vaikuta nää supertähtibotit mitä ennen, mut ne niinku tulee enemmän ylöspäin. Ja yleensä botithan tekee tätä paljon. Tiedätkö, tulee tähän. Sitten ne jää tähän afkaan. Ja tiedätkö, syöttelee semmosia supernopeita syöttöjä tälleen. Noi. Niinku niissä ei mitään järkeä, tiedätkö. Niin on nyt liike ollut eteenpäin. Young Rock laidasta rystyllä. Haetaanko? Oi, hyvä haku. Domi 3 sekuntia. En sano ihan tonne. Ihan väsymätön muuri. Vitsi, no uudet X-Factorit on hauska. Okei, eka erä, niin aika hyvin mulle tuli sanottu ekat fiilikset, että tommonen niinku yleistatsi tuntuu aika samat kuin 25, mut vähän smoothimpaa. Musta tuntuu, että käsien nopeus on vähän niinku parempi pelaajilla, syötöt on parempia pelaajilla, tai tommosia niinku vähän nopeampia. Mut siis yleistatsi, yleisilme, niin onhan tää samantyyppinen kuin se 2 femmo. Ei se pelillisesti, en mä tiedä, ei mä silleen haittaa, että peli ei näytä kauhean erilaista tai mitä. Mä vaan toivon, että on hauska pelata, tiiäks. Viimeinen edes mulla oli iso ongelma niiden vihreiden one-timereiden kanssa viivasta, että joka ikinen menee maaliin. Petteri Rimpenenkin vaan painamaan vastaan niitä. Silleen, että niinku tähän käytännössä kuka tahansa pystyy voittaa kenet vaan niillä vihreillä one-timereilla. Mä toivon, että tänä vuonna ei oo semmosia niin helppoja maaleja, että sun pitää oikeesti tehdä duunia noiden maalien eteen. Pitää pystyä rakentamaan tavaraa. Ottaa vähän. Nää on oikeasti uusia nää aloitusanimaatiot. Toi tuomarin asentokin tässä aloituksessa on erilainen. Edelleen pieni juttui, mut ainakin ne on uusittu. Pitää antaa EAlle propsia, kun ne uusii jotain. Kato, ei aina. Tässä pelissä on ei aina kuitenkaan ole ihan niin paljon uutta. Kaikki tietää. Pasternak. Me kyllä niinku ihan täysin nollataan toi Bostoni. Ei oikein niinku ollut oikein iso peliäly noilla tietokoneilla. Ne liikkuu eteenpäin, niin kuin mä sanoin, joka on positiivinen juttu, mutta Nylander painaa tuolta noin. Rekka Nylander. Terve, kurali. Mut kato, nää jarruta yhtään. Dumppia! Mä haluun vähän enemmän nähdä näitä tietokoneita. Ehkä sit kun mä aloitan sen Biapro, niin mä näen enemmän. Nyt oli vire, kyllä. Ai, en saanut ihan tohon. Laitas McMahonille laidasta. Jalkojen välistä. Hyvä haku, Tavares. McMahon. Nyt on nätin näköistä. Etäkö lätty tonne? Oho, ja tippuu! Tippuuhan se, McMahon. Vitsi, mä en ihan päässyt vedolle tohon noin. Eusimont. Tulee laidasta. Että syvään tosta. Oli itse asiassa aika hyvä. Edelleen mä tykkään, että nuo tietokoneet ei jarruttelee yhtään. Vähän tyhmiä ratkaisuja välillä, mutta ainakaan ei tee niitä tyhmiä pysähdyksiä. Te, jotka olette pelannut enemmän NR:ää, tiedätte täsmälleen, mistä mä puhun niiden pysähdysten kanssa. Raili ampuu. Hyvä blokki. Mä haluaisin kokeilla vähän näitä vihreitä tuolta viivasta. Onks ne oikeasti yhtä hyviä kuin viime vuonna? Tietenkin ekas pelissä vaikea silleen suoraan sanoa, mutta näkee ainakin. Tiedätkö, jos mä vedän ensimmäisen semmoisen, se menee sisään, niin Nicholas Roy, Mitch Marnerin korvaaja. On toinen maali jo täällä. Come on Roy, Superman. Samanlaista vaan ensi vuosi tänäris, eikö niin? Tosiaan nämä replayt muuten vaikuttaa ihan identtisiltä mitä viime vuosina. Ehkä toi just, että tähän pitäisi tulla nyt varmaan sitten joku grafiikka kans Roilta. Joo, laukaisuprosenttikausi, niin. Tää nyt on tullut 2 kertaa tuo laukaisuprosentti. Mä toivon, että tossa on niinku tarpeeksi niinku kiinnostavia juttuja aina niinku erikseen. Ettei tuu aina niinku, nyt on 2 pelaajalla tuli jo laukaisuprosentti tohon noin, että toi niinku vaihtelee. Vaikka Nice, isäntää. Hyvän diilin teki Toronto Knightsille. Tää on Toronton vuosi, ilman Mitch Marneria, niin homma pelaa. Maselli ottaa tosta Marnerin paikan. Pystyy paikkaan. Monta pistet Maselli tekee tällä kaudella? Mä sanoin, että se ottaa paikkansa sit ykkösen laidasta. Tekee 70 pistettä.
Ei tarvii laittaa kun lättyy lapaa Matthewsille, niin loppuihin kaikki hyvin. Just näin. Matthews laidasta keskelle. Nyt se vihreä. Heti tolpassa. Siis älkää jaksako, please. Toi on pakko olla pätsätty. Siis ihan pakko. Mä en niinku jaksa toista vuotta noita. Ei vitsi, toi on huolestuttavaa, että eka vihreä one-timer oikeesti tolpassa. Matthews. Young. Nyt anna se vihreä tohon noin. Punaisella katsomo. Oi, ei se ensimmäinen nyt osunut tolppaa. Siis viivasta ei ikinä saisi mennä suoraan. Tuolla on muuten nyt aloitusprosenttivertailuja. Viivasta ei saisi ikinä mennä suoraan lämäri vittu. Tai niinku 2% ajasta pitäisi mennä mun mielestä sisään. Kyllä veskat sain aina noin kiinni. Robertson. Nyt sai kiinni, mutta ei ollut vihreä. Sori, mä nyt hakkaan näitä vihreät, koska mä haluan tietää meneeks noin. No, se tulee kyllä selväksi aika nopeasti, kun aloittaa pelata peliä vähän enemmän joka tapauksessa. Kyyseli, vedetään tohon levyksi. Hyvin niitte. Okei, mutta tässä taklailla vähän enemmän. Mä oon ymmärtänyt, että noi taklaukset pitäisi olla vähän erilaisia. Se, että pelaajat niinku liikkuu aina fiksummin, niin... En nyt oo kyllä vielä niin iso eroa huomannut. Siinä aika samanlainen setup täällä on tällä hetkellä. Liikkuuks nää vähän enemmän? Ehkä. Edelleen pitäisi saada vähän tatsia enemmän. Karlo. Alright, mut hei. Alun vaikeuksien jälkeen niin Toronto dominoi. Niin kuin kuuluu. Sitten viimeinen erä. Katsotaan saaks Bostoni mitään aikaa. Mä nyt yritän, mä en ota heti kiekkoa pois. Mä vähän katon mitä nää botit tekee. Mä edes yrittänyt ottaa pois ja pasta vaan menettää sen tohon mun viereen. Maselle. Oisko se takikselle? Miten ei Matthews tee tosta? Haloo nyt. Tolpassa. Mäkä voi. Noniin, mä annan vähän tilaa boteille. Osaako se käyttää toi hyväkseen? No ainakin liikkuu eteenpäin eikä pysähdellyt. Noniin, mä annan botteja vähän pyörittää. Noniin, botti. Tuu hake kiekkobotti. Mä haluan nähdä mitä ne pelaa. Kiiki. Pasta. Hakee vetoa. Ei kyllä tietokoneet saa yhtään mitään aikaa. Nyt haetaan se Toadrekin release. Aika nätin näköinen toi Matthewsin Toadreki. Vitsi mä saan Matthewsin huttia, eihän mä muuta teekään kuin Toadrekin vaan koko aika. Kuralilla. Hyvä niit. No niitit on siis vähän, noi tuntuu vähän paremmalta. Mittelstad. Hei, mitä sieltä Stolars tapahtuu nyt sen kiekon kanssa? Vedät pataasta, kun se tulee tonne veska-alueelle tuuletta. Mut Stolars aivan järkyttävä paska ripari. Katsotaan, siihen menee Mittelstadille. Mitä tekee Stolars? Veskareitahan on uusittukaan ihan täysin. Tai niillä pitäisi olla paljon uusia animaatioita. Siinä näytti olevan tommonen hieno riparianimaatio. Joo, en halua nähdä montaa tommosta. Noista uusista veskareistakaan nyt on ihan liikaa. Pitäisi varmaan vedellä enemmän jotain ihmevetoja. Näkee noita jotain uusia animaatioita, mitä tuolla on. Roy, hattutemppu. Niin, kyllä noit... Ei totakaan save-animaatio viime vuonna ollut. Joo. Kyllä tykkään kyllä smoothi tää on. Siis tää on siis kattokaa. Siis tässä pelissä ei voi heittää noita Siis noi lätyt on jotenkin outoja. Mä oon tässä pelissä yrittänyt pari kertaa heittää semmosen lyhyen lätyn, niin se lähtee aina tolle automaattisesti kovaa. Toi on itse asiassa vähän rasittavaa. Toi muuten pitää testaa, hetkinen. Eli... Anna nyt kiekko tähän, ettei muutenkaan mitään tee. Noniin, mä yritän pikkulättyä tohon viereen. Joo, kato, mä näpäytän. Tiedätkö ennen te pystytte heittää semmosia minilättyjä, niin nykyään noi lähtee tolleen niinku normisyötät. Siis toi on ihan perseestä. Siis ei jumalauta. Eiks mä voi niinku automaattisesti heittää semmosia minilättyjä näin? Kun niitä pystyy käyttämään vaikka tiedätkö laidasta vedit tolleen itelles. No ton pystyy näköjään tekemään vielä. Ui, mitä? Melkein meni maaliin. Heitäs nyt lättyt. Kato, noi lätyt lähtee... Miksi noi lätyt lähtee noin kovaa? Toskin yrittää semmosen pienen... Vaikka tossa. Okei, pelaaja on tossa pakin takana. Mä näytän teille nyt esimerkin. Okei, mulla meni kyllä vähän huuruun tähän nyt. Teekö tässä näin esimerkiksi? Mä sanon mitä sä voisit vaikka edellisvuosin tehdä. Mä tiedän, että tää nyt on tosi... Top 1% käyttää tätä, mutta kuitenkin. Niin vaikka edellisissä peleissä, jos Macman olisi suojattu, niin sä voisit heittää semmosen pikkulätyn tähän, semmosen minilätyn. Ja sitten tää botti Macman tulee hakea sen, jos se on niinku pidetty, tiiäks? Et sä voit tehdä semmosia erilaisia pelejä. Sä voit laittaa niitä lättyjä semmosille... Niinku vapaille alueille ns.
missä ei oo pelaajia, niin sä et voi tehdä sitä enää, kun noi lätyt lähtee noin kovaa. Niin toi on niinku... Kattokaa nyt, siis ei jumalauta. Tosta pitää muuten sanoa kyllä saman tien. Toi on raskasta. Toi on tosi raskasta. Miksi pitää Siis toi on niinku EA tommonen rakastama juttu. Miksi pitää muuttaa jotain, jos ne toimii? Lätyissä ei oo ikinä ollut mitään vikaa. Miksi nyt pitää muuttaa? Oikeesti. No. Hyvä kohti Swaymanilta. Mä haluun nähdä, että Veskalta ottaa enemmän noita vihreitä kiinni. Varsinkin kauempaa maalista. Pitäisikö mun tehdä tässä pari nyt? Nyt tulee tommonen pysähdys. Pitäähän niitten välillä noin tehdä. Mut siis nää hokee koko aika vetoa noi tietokoneet. Mutta ei oo kyllä niinku supertähti tietokone niin vakuuttanut kyllä ollenkaan. Että ei sen puolelle. Jankrook laidasta. Haetaan se one timer tuolta. Lauktoni. Vähän pomppi siihen ja siellähän se on. Ai. Mulla nyt meni kaikki fokus noihin lähtyihin. Ei saakeli. Siellä lepää, katsotaan vähän. Aika laiska McAvoylta. Ei oo puolustuspää pelaaja. No menen Biaprohun tänä vuonna pakiksi, niin ei tuu tommosia oman maalin edes. Mitäs muuta mä voisin testailla? Mä haluun vähän niittailla kanssa. Musta tuntuu, että niitit tuntuu vähän eriltä. No niin, otas nyt siitä. Joo. Kyllä siis nää botit on ihan käsittämättömän suoraviivaisia. Siis nää vetää niinku ihan koko aika. Et jos mä sanon, että ne on ennen niinku veivailun liikaa, niin nyt niinku tulee ihan koko aika kutia. Että ehkä niinku yleisesti ihan positiivinen asia, mutta vitsi. Toi oli punainen one-timer ja toi lähti noin hyvin Benotilta. Mua huolettaa noin one-timerit kyllä. Mäkä voi. Matthews käys vetää yksi. Se on Lindholm vastassa. Siis toi poke on jotenkin... Venäas nyt. Onks toi poke... Mä en oo muuten kauheasti kiinnittänyt huomioon tohon, mutta toi poke, tää ei hidasta niin paljon tää poke nyt kun luistelee. Ennenhän sä pysähdyt ihan täysin kun sä poketit, jos ei oo mitään järkeä. Kyllä se nytkin hidastaa, mutta ei niin paljon. Okei, mutta näyttää osuvan tosi hyvin. Poke vaikuttaa. Kato, osuu siis, mulla on tyyli joka poke osunut tässä pelissä, niin kuin ootte varmaan huomannut. No niin, viimeinen hyökkäys vielä. Mitäs me keksitään? Vertaas tästä Domilta. Miten sä menetät sen? Robertsonille. Mä olisin vielä voinut syöttää takas. Right, siinä oli mun ensimmäinen peli NHL 26. Positiiviset asiat, niin peli tuntuu aika smoothilta ylipäätään. Tosi NHL 25 tyyppinen, mut vähän smoothimpi. Syötöt kaikki tuntuu vähän freshemmältä. Noi pelaajien liike, tai se, että noi pelaajat niinku liikkuis enemmän niinku ne liikkuu oikeesti. Niin tosi vähän mä huomasin mitään. Ehkä ne vähän fiksummin hyökkäysalueella, mutta todella pieni ero kyllä. Puolustus tuntui aika helpolta. Mä en tiedä johtuuko se siitä, että nämä supertähtibotit oli siis sontaa. Et ne ei oo kyllä niinku tasollisesti kehittynyt yhtään. Se mikä mua nyt ärsyttää on noi lätyt. Mä tiedän, että moni ei oikeesti kiinnosta noi lätyt ja moni ei edes käytä niitä niin paljon, mutta tiedätkö kun sä oot voinut niin semmosella hyvällä visiolla laittaa semmosia pikkulättyjä eri spotteihin ja nyt se vähän niinku on viety pois ihan kokonaan. Niin mä en kyllä ihan nyt fiilaa Veskareista ei ole vielä mitään dataa, mun mielestä maalit meni tossa pelissä mitä nyt olisi pitänytkin. Edelleen vihreät one-timerit huolettaa. Uudet X-faktorit, ei nyt ton pelin perusteella osannut sanoa yhtään mitään, tarvii enemmän pelejä. Eikä mulla tässä muuta sanottavaa. Te näitte kanssa aika hyvin, miltä peli vaikutti. Ja kertokaa mulle kommenteissa, mitä te tykkäätte NHL 26 nyt niinku ensi luukilta. Tästä niinku tämän pelin perusteella. Mistä asioista te tykkäsitte, mikä näytti hyvältä, mikä näytti huonolta. Näyttääkö tää teille ihan samat kuin 25? Ja näin poispäin. Mut joo, mä jätän videon tähän ja tosiaan 2 tunnin päästä tän videon julkaisusta mä aloitan mun Bia Pro-uran. Kovan pakki.